No eikä siinä. Ilman päälle oli tässä kala-alueellassa päivitystä. Kala-alueella laajennusta vittu ilman päälle, että se näin. Vittu säätän. Niin tuossa saa nyt lisää tilloa tuohon. Tuohon tuli nyt lisää hyllystä. Muin. Siinä on pintupeet osastot. Jiki-osasto on lähtö sinne. Tuohon laatikkoon tullut on niin ensikaapelle sitten kaikki uudet jikit, mitä minä sitten pakkeihin virittelen tuossa. Tässä pikkuhiljaa kevättä varten. Viime kautena kertyi tuon verran tuota jiki-arsenaalia. Oorasia tuosta. Vähintään tarvii saman verran rasioita ensikaapelle, että saadaan ensikaapen jikit rasiin pakkeihin. Tämmöistä se on. Harrastuksia. Pitää ihmisillä harrastaa. Pitää ihmisillä vittu harrastuksia olla. Vittu. Pitäähän perheen isällä olla harrastuksia. Pitäähän minun tänne luollaan tulla harrastelemaan vittu illalla saatan. Tuossa minä katson, niin tuolit laitan tuohon, niin tuossa voi olla semmoinen puhenurkka. Siellä voi olla kameraa. Näin, tiellä jossa. Ja minä tässä juttelen paskaa ja näin nikkästi. Näin se homma toimii, vittu. Katsotaan sen kevään mittaan, kun avovesikkaas alkaa, niin tuossa jotta arvonto kalan ulkoa. Minä voin tästä sitten jotta papasettia arpo, vapaa vittu ja ikejä ja jotain paskaa. Niin näin se homma toimii. Ja ehkä siinä. Viikon loppu kohta alkaa, huomenna duunipäivä ja vielä ja sitten viikonlopun viettoja. Opelit on pelannut hyvin, kumpikin Opeli, laatukamaa Opel, se saksalaista laatua. Ei siinä mitään. Näillä jatketaan ja ihmetellään. Ja kyllä minä luulen, että tuossa, nyt kun alkaa nuo ilmat laatua, niin ensi viikolla ruvetaan kahtelemaan taas kunnolla jotain pilkkijuttuja hommia, että missä rupeaa pilkille. No varmaan tuo Pielavesi on, missä tullut käytyä nyt ja mitäs niitä on muita järviä tuossa, niin, mutta ainakin se, niin ruveta käymään ahven jahissa tuossa ja näin ja katsoa sitä lohihommia kanssa tuossa ja kaikenlaista on. Ja meiltähän saa perkkokaupassa tosiaan sinne Palokin lammille, joka on tuolla, no missä se nyt oli. Nyt tuli oikeusluku, kun en muista, mutta Palokin, no kaikkihan tietää, ketkä Savossa nyt lohilampia kierrittää, niin Palokin lammit, niin sinne saa pitää lupia. Mutta ei mulla tässä tämän kummasempia. Vähätellä kalaluolassa harrastelemassa ja illanpille, kun on lapset sanonut nukkumaan ja nuvia. Että kohta pitää lähteä itsekin tätä pikkuhiljaa yöpuvulle ja tuota näin ja tuota niin. Noin se lähtee. Ilta lähtee tästä. Pistetään valot kiinni ja lähdetään vittuun. Täältä sanon hei. Saat.